Tervetuloa toimistotontun tuolijumppaan. Aloitetaan yhteinen jumppahetki sillä, että lähdetään marssimaan. Kädet tekevät hienosti sivulla töitä rytmittäin askellusta. Hyvä. Sitten voit istua siihen tuolin reunalle, nostaen jalkoja hieman ylös ja täpäytä varpaat yhteen, kantapäät yhteen. Varpaat yhteen, kantapäät yhteen. Varpaat yhteen, kantapäät yhteen. Varpaat yhteen, kantapäät yhteen. Varpaat yhteen, kantapäät yhteen ja tuot jalat vasten lattiaa. Tämä pitäisi tuntua hieman reisissä ja vatsalihaksissa. Hyvä, tehdään toisen kerran. Varpaat yhteen, kantapäät yhteen, varpaat yhteen. Kantapäät yhteen, varpaat yhteen. Kantapäät yhteen, varpaat yhteen. Kantapäät yhteen, varpaat yhteen, kantapäät yhteen. Ja sitten rentouta jalat. Hyvä. Seuraavaksi tehdään soutuliikettä. Eli otetaan sieltä edestä vauhtia. Lapaluiden seutu on pyöreänä. Vedetään kädet sivukautta, jolloin lapaluut lähtevät lähelle toisiaan. Ja näin soudetaan. Tontulle tulikin yllättäen joen ylitys. Ja koska virta on aika kova, tulee liike tehdä napakasti ja rivakasti. Vielä yhden kerran. Ja näin ollaan joki ylitettynä. Sitten puolta kädet rennosti sivulle ja lähdet kurkottamaan sieltä ylähyllyltä ne kaikista salaisimmat lahjapaketit. Venytä kylki pitkälle ja laske käsi alas. Sama toisella kädellä. Venytä oikein pitkäksi. Ja vielä. Hyvä. Sieltä saattaa ylähyllyltä kaapista löytyä vaikka parin vuoden takaisiakin joululahjoja, jotka on jäänyt sinne odottamaan saajansa. Hyvä. Sitten ota rento, pieni haara-asento. Laita kädet tänne jalkojen väliin ja laske leuka rintaan ja laske hieman käsiä tuonne alaspäin, jolloin selkä pyöristyy. Nouset sieltä ylös. Leuka rullaa niskan ja kädet avaa rintakehän. Ja muista hengittää koko ajan, kun teet liikettä. Leuka rintaan, kädet johtaa, selkä pyöristyy. Kun kädet lähtee avautumaan, leuka nousee ylös, jolloin selkä suoristuu, hyvä ryhti ja rintaranka aukeaa tuosta, kun kädet ojennetaan tuonne sivulle. Ja vielä yhden kerran. Noin. Hyvä. Sitten voidaan vähän pyöräyttää hartioita molempiin suuntiin. Sitten lähdetään kurkkimaan olan yli, että mitä sieltä näkyy. Käännä pää niin pitkälle kuin mahdollista. Pidä ryhti hyvänä. Tuo pää keskiasentoon ja sitten toiselle puolelle. Käännä päätä sen verran, mikä sinusta tuntuu hyvälle. Tähän aikaan vuodesta hartiat voi olla jo aika jumissa, joten tee liike siihen saakka, kunnes se tuntuu hyvälle. Näin. Venytys tuntuu täällä kaulassa ja niskassa. Seuraavaksi laske leuka tuohon rintaan ja pidä hartiat rentona. Anna päänpaino venyttää niskaa. Ja rullaten nosta leuka ylös. Ja vielä toisen kerran.
ja nostetaan rullaten kasvot suoraan eteenpäin. Voit pyöritellä vielä hartioita. Muista tehdä molempiin suuntiin. Sen jälkeen voit ottaa korvanlehdistä kiinni, vähän hieroa korvanlehtiä ihan koko matkalta ylös asti ja palata sieltä takaisin. Ja vielä kerran. Ja samalla voit hieroa vähän muutenkin päänahkaa, joka ainakin tämän toimistotontun lempihieronta. Hyvä. Sitten voit kiittää itseäsi, että osallistuit tähän jouluiseen jumppaan. Ja minä toivotan kaikille oikein hyvää joulunaluspäiviä. Nähdään jälleen. Moi moi!